äiti on kiva ja hauska. Ja sitten en mä muista. Mikä tulee sitten? Enhän mä voi tietää, kun tää on sun keksimä laulu. En mä tiedä. Sun pitää miettiä, mitä sä haluat. Millainen äiti on sun mielestä? Kiva ja hauska ja pöytä. No laula siitä sitten. Äiti on ihana ja lokas ja pöntä. Ja sitten hän menee pilliin. Ja sitten pilli tömpö. On tällainen.